No niin, se on koetti täällä pelaa. Kännissä. Nimenomaan kännissä. Nyt lähdetään tosta testämään känniplopsia vähän niinku sillä lattis niinku. Missä ruu mennä tosta noin? Se on känniopsi. Känniopsi jättänyt Facebookin kanssa, okei vittu, mistä me saadaan hyvä mappi tähän? Ei me mennä nuketaunia ainakaan. No. Tonne. Noi. Näin on vähän bissejä. Mennään tästä kunnon mappia tässä näin. Radiaationia. Missä? Ai ei ollut siellä. Jos mä nyt tätä hassua haluan kertoa tässä... Ui, vittu se oli oma. Sorry! Jotain hassua haluan kertoa tässä niitä tuloa, niin... Tosiaan upgradesin vähän konetta. Tilasin emolevyn. Z87A-mallia. Sitten tilasin Prossun i5-4690. Että nyt pyörii kuule GTA-kin aika vallan mahtavaa. Unohtamatta näitä ohjata RS20 90 20X 8 gigan edition malli. Semmosia upgradeja tässä mun koneessa nyt on, että nyt pitäis nyt niinku kaikki pyörii vallan mainiosti. Pyörii ihan vittu very good. Onneksi, vittu se oli oma. Pyörii kaikki ihan täysi. No melkein täysi. Mulla on tässä pieni probleema, kun vittu kun ei mennä GTA. Se oli tappa siitä kännissäkin vittu tappo. Oli pieni probleema kun pelasi IV-tä, tota V-tä, niin GTA vitosta, niin saatana kun alle 60 FPS veti koko ajan. Sit saa vinkin tuolta Muro BBS:stä. Laita ajurit kuntoon. No mähän latasin uusimmat ajurit ja AMD:llä, niin johan rupes pyörii saatana vittu yli 60 FPS koko ajan melkein. Se vähän vaihtelee, vähän riippuu grafiikka-asetuksesta. Mulla on aika korkeat grafiikka-asetukset nyt, niin kyllä se pyörii sen yli 60 FPS melkein koko ajan. Melkein. Oliko se oma. Lähemmäs yli 60 FPS koko ajan pyörii. Et se on jo ihan jees, kunhan vaan kerkäis vittu pelaamaan. Saatana töissä. No niin, tuli takaisin. Työ. Nää työt vie niin paljon aikaa, niin vittu. Ei kerki, saat. Ui, vitu homo. Sit ku... Ui, onks täs viho? Vihulainen olisi saat. Sit ku aina kun viikonloppu koittaa, niin... Se on perus se, että... Ei vittu, tänne mä ryyppään. Se on niinku ihan perus. Niinku. Nyt tänäänkin sillä. Ui, kuole! Hama. No voi vittu, tähän oli ihan paskamatsi. No saipahan ainakin tärkeimmät kerrottu, niin.
Se on aina perus, että niinku rypää. Todellakin rypää. 3.9 kohta. Nyt pitää kändi plopsia sitten, niin vissiin näköjään. Mä kyllä no voisin mä kyllä laittaa tän. Mikä on nyt ostaa vittu? AK-7-neu. Hyvä pössis tässä on päällä nyt tällä hetkellä, kuule vittu. Aika humalassa ollaan tässä kyllä. Suht humalassa vittu. Nice. Kauhan tää kestää tää matsi ihan helkkarin kauan. Ei ihan se tappoa siellä. No, saatihan me saatana. Sotti toinenkin tappo. Äkki spampleni ja ilmaa. Tää on live-kommentary. Perus live-kommentary. Mitä YouTubessa nyt on yleensä. Lisätään tähän vielä känni ja sit lisätään vielä 4 killin striikki kännissä. Niin sehän on ihan helvetin hyvä ja... Mitähän muuta lisätään tähän? Lisätään tosta vielä vähän tappoja. Hetkinen. Ui saatana, siellä oli jäbää. Mä tiesin, että siellä on jäbää. Nyt herra, kare. Kare pääkkä kerroa. Ottakoon kuule YouTubessa. Otetaan tuo... Ui saatana. Rotossa ei mitostunut, niin saadaan vähän UAV-ta helvettiin. Ui saatana. Ootteko kuulla siellä YouTube-palvella kuunnella sitä Sannin uutta biisua? Pojat. Aika kova biitti on. Mikäs se muu biisi on? Sannilla joku muukin biisi tuli. 2008. Sehän se oli 2008. Se on ihan helvetin hyvä biitti. Samoin se pojat. Te kutsut tarkoittaa vain yhtä asiaa. Nimenomaan. Tää näyttää vähän häviältä tää matsi, mutta vittuks se mua haittaa. Vittuks se mua haittaa. Ui piru, ai piru. On muuta pinge aika korkea, ai paha. No niin joo. Te kutsu tarkoittaa vain nytä asiaa. Sam Turretista saan vaan. Oikeesti se oli vaan. No niin. Ihmiset nyt lähetään kun siellä. Vihulainen oli siellä. Ihan salee oli muuten. Kato, sain osumaankin. No niin, hyvä. Hyvä kun kuoli saatana. No mitäs Kojotille muuta? Koneen päivitystä ja töitä. Siinähän se on mennyt.
mitähän se on ollut tämä ja... Tässä on tää oma vuokrakämppä nyt alle ja... Kaikkea kivaa tämmöstä, että... Ruokaa pitäis ostaa vaikka... No kahden viikon välein saan palkan ja... Vähän tekee tiukkaa sen kahdenkin viikon välein, että... Tässä on aika suuri summi maksuja, että... Joo, mut sillehän ei voi mitään. Jokainen vissiin on Suomessa pärjännyt näillä rahoilla, niin... Paitsi juopat. En tiedä, lasketaanko mua juopaksi sitten vissiin. Noniin, se oli siinä sitten. Hävittiin kyllä aika hienosti. Miten siinä? Tää oli tämmöstä Candy Plopsia. Jees, siinä oli vähän Candy Plopsia YouTube kansalle. Mä enää ikinä tää Candy Plopsia. En enää ikinä. Tää on viimeinen kerta. No, jos katsot halun, niin sitten tehdään. Tietysti! Mut se on nyt te. Kojotti pelaa. Muistakaa katsoa myös H-Boysin 4-7 musiikkivideota ja kaikkea tommoista paskaa. Mutta ei siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on adios!